laita tykkäys tälle videolle, jos sä tykkäät Fortniteista. No niin, eli moro vaan kaikille, se on Höki täällä ja tervetuloa uuden Fortnite-lista-videon pariin. Tässä videossa meidän aiheena olisikin 8 Fortnite-skiniä ilman maskia. Todella monella Fortnite-skinillä saattaa olla esimerkiksi kypärä tai vaikka maski päällä, joka peittää naaman, ja meitä mietityttää, että miltä nämä skinit saattaisi näyttää ilman sitä maskia. Esimerkiksi mun uusi lemppariskini Shady Zadie, jota ei ole vielä julkaistu, käyttää tämmöistä maskia, ja me voidaan itse asiassa nähdä, että sen maskin takana on ihan oikea tyyppi, mutta kuka on skinien, kuten esimerkiksi Black Knight, Merry Marauder tai Ginger Gunner takana? Ne ja tosi monta muuta mä tuun näyttämään teille tässä videossa, eli kattokaa tää video loppuun asti. Ja muista laittaa supporttikoodi Hoge Item Shoppiin Fortniteissa seuraavan kerran, kun meet pelaamaan, ja tilaa kanava sekä tykkää videosta, ja kommentoi kommentteihin, mikä sun pelinimi on, jos sä haluat päästä munkaan pelaamaan Fortnitea täysin ilmatteeks, ja mä saatan kans giftata teille katsojille skinejä, kun me pelataan, jos teillä on koodi Hoge Shopissa, eli käykää laittaa koodi, ei maksa yhtään mitään, auttaa tosi paljon mua. Mutta nyt lähdetään tsekkaamaan Fortnite-skinejä ilman maskeja. Viimeisiä te ette tuu uskomaan. Numero 8. Dr. Doom. Dr. Doom, eli tohtori tuomio suomen kielellä, on tämmönen Marvel-sarjan skini, jonka pystyi saamaan Fortniteissa Chapter 2 Season 4 Battle Passissa tasolla 67. Tälle skinille on myös monta erilaista tyyliä, esimerkiksi God Emperor Doom, Silver Doom, Gold Doom ja monta muuta, ja nyt käydään tsekkaamassa, miltä tää skini oikeasti näyttää ton maskin takana. Jos sä oot kattonut videoa tänne asti, niin sun pitää käydä tilaamassa mun toinen kanava nimeltä Boomi, niin sä saat 2 viikkoa hyvää tuuria. Klikkaa vaan tän ruudun oikeasta yläkulmasta tai eti YouTubesta hakusanalla Boomi ja käy tilaamassa kanava ja laita videoilmoitukset päälle. Samalla sä voit osallistua lahjakorttiarvontaan. Numero 7. Star-Lord. Star-Lord on taas kerran Marvel-sarjan skini, jonka pystyy tällä kertaa ihan vaan ostamaan itemshopista hintaan 1500 V-buksia tai 2500 V-buksia, jos haluu mieluummin tämmösen Star-Lord bundlen. Ja tää Star-Lord tosiaan kuuluu tohon Guardians of the Galaxy-tiimiin tossa Marvelin elokuvamaailmassa, ja ensi vuonna tulee ton Guardians of the Galaxyn 3. osa just ennen mun omia synttäreitä, ja mä menen ihan varmasti katsomaan se heti elokuvateattereihin, kun se tulee. Mut nyt tsekataan, miltä näyttää Star-Lord maskin takana. Numero 6. Merry Marauder. Merry Marauder on epic skinny Fortniteissa, jonka pystyy ostamaan Fortnitein itemshopista hintaan 1500 V-buksia tai hintaan 2400 V-buksia, jos haluaa tommosin gingerbread, eli piparikakku bundlen. Ja Merry Marauder lisättiin tähän peliin ekaa kertaa ihan OG Season 1 Chapter 1:llä. Ja mun on pakko myöntää teille, että mä en todellakaan osannut odottaa, kuka tän skinin maskin takana oikein voisi olla. Kattokaa tää ja kertokaa mulle kommenteissa, näyttääks tää teidän mielestä oudolta vai ei. Tsekatkaa Merry Marauder ilman maskia. Numero 5. Black Knight. Black Knight on nykyään todella vanha sekä harvinainen Fortnite-skini, jonka pystyy vain ja ainoastaan saamaan Chapter 1 Season 2 Battle Passista, jos sai tierin tai tason 70. Black Knightista löytyy myös tämmönen naisversio, joka on tosiaan nimeltään Red Knight, mutta tää Black Knight on harvinaisempi ja monen mielestä myös parempi skini. Ja mä tosiaan aloitin Fortnitein pelaamisen ihan OG Chapter 1 Season 2 lopussa, elikkä ikävä kyllä multa ei tätä skiniä löydy, mutta siitä huolimatta tää on mun mielestä hieno skini, ja mä tiedän sen, että jos jollain pelaajalla tää on käytössä, niin se on A, todella OG-pelaaja, ja B, se on myös todella hyvä pelaaja aika varmasti. Mutta käydään tsekkaamassa nyt Black Knight ilman maskia. Numero 4. Ginger Gunner. Ginger Gunner tosiaan kuuluu tohon samaan sarjaan, mihin Merry Marauderkin, ja tää Ginger Gunner on tosiaan ton Merry Marauder-skinin naisversio. Tän pystyy ostamaan shopista hintaan 1500 V-buksia tai 2400 V-buksia, jos haluaisin Gingerbread Bundlen. Ja niinku toi Merry Marauder, niin myös tää skini lisättiin tähän peliin ekaa kertaa Chapter 1 Season 1:llä. Ja nyt lähdetään tsekkaamaan tää skini ilman maskia. Tsekatkaa tää.
Numero 3. Peekaboo. Peekaboo on Epic-tason skini, jonka pystyy ostamaan Fortnitein itemshopista hintaan 1500 V-buksia, ja tää Peekaboo-skini julkaistiin ekan kerran Chapter 1 Season 5 aikoihin, ja kuuluu Party Parade-settiin, johon tosiaan kuuluu sekä Peekaboo että Night Night. Mutta sen pidemmittä puheitta, käydään tsekkaamassa, miltä tää Peekaboo näyttää sen pelottavan pellemaskin takana. Numero 2. Spider-Man. Itse asiassa tämän skinin maskin takana oleva tyyppi yllätti mut aika pahasti, koska mä luulin, että se olisi ollut esimerkiksi Tobey Maguire tai Miles Morales, mutta se ei ollut kumpikaan niistä. Tsekatkaa, kuka tämän maskin takana on, ja kertokaa, olisitteko te tiennyt tän itse vai ette. Just getting ridiculous. Numero 1. Boba Fett. Boba Fett on Star Wars-sarjan skini Fortniteissa, jonka pystyy ostamaan itemshopista hintaan 1500 V-buksia tai hintaan 2300 V-buksia, jos haluaa mieluummin tommosen kokonaisen Boba Fett-buntlen. Boba Fett julkaistiin ekaa kertaa Chapter 3 Season 1:llä, ja tää skini tunnetaan Star Warsissa tämmösenä Bounty Hunterina, eli tosiaan palkkion metsästäjänä, jolla ei oo kavereita ja joka pitää jokaista tyyppöä vihollisenaan, tai potentiaalisena palkkiona. Kuinka monelta teistä löytyy tää tai joku muu Star Wars-skini, käykää laittaa kommenttia ja lähdetään tsekkaamaan, miltä Boba Fett näyttää maskin takana. Hello Bozo, hashtag speak from the heart, beep, Fletcher. Tää video alkaa nyt olemaan tässä, ja hei, todella iso kiitos just sulle, että sä katsoit tän videon loppuun asti. Käy nyt kommentoimassa kommentteihin, mikä on sun lemppari Fortnite-skini. Mun lemppari skini on varmastikin toi Shady Zadie, koska se on tosi coolin näköinen skini, ja se on ihan uusi, joten hirveen moni pelaaja ei välttämättä tiedä, että se edes on tässä pelissä vielä. Ja klikkaa nyt jompaa kumpaa ruudulla olevista videoista, niin sä voit jatkaa mun videoiden katselua. Mä oon valinnut nää videot just sua varten, eli sä tulet varmasti tykkäämään näistä videoista. Me nähdään siellä, ja tähän väliin, jos monet käy Högen puolesta. Morjes!